Terve! Säilörehut alkaa olla pikkuhiljaa korjattuna kuluneen kesän osalta ja me ollaankin tänään Seinäjoella Kitinojan kylässä Härkähahka Oy:n tiluksilla kuulemassa hieman tilan isän Antero Ristimäen käyttäjäkokemuksia Pioneer Apply Pro C500 pienannostelijasta sekä Silapak biologisista säilöntäaineista. Ja mulla onkin tässä vieressä itse isäntä Antero. Kertoisitko hieman aluksi meille, että minkälainen naudanlihan tuotantotila sulla on? No, tässä on nyt keskimäärin 1200 välikasvatettua sonnia. Tulee noin puolivuotiaina. Ja peltoa on tällä hetkellä noin 400 hehtaaria. Ja peltopuoli on lähinnä sillä ajatuksella, että kaikki pyritään tekemään rehuksi. No, nyt tähän mennessä, millä lailla oot rehut säilönyt? Kyllä tässä koko viljelijäuran aikana niin hapolla on säilytty ja tuonne aumoihin tehty rehukentälle, asfalttikenttiille, että laakasiilo puuttuu täältä kokonaan. Kyllä, kyllä. No, nyt mennäänkin sitten siihen itse asiaan, eli lähdetään liikenteeseen itse tästä Apply Pro pienannostelijasta. Sulle tuli nyt se tuohon Klaas Jaguariin kakkossadolle kiinni. Minkälainen nyt oli siihen niin sanottu ensipurasu näin jälkikäteen ajatellen ja miten kiinnostuit laitteesta? No joo, se oli vähän puoli vahinko, että joskus biologisia käytiin ja se oli vähän työläs, kun mä niitä läträsin niihin 1000 litran kontteihin ja mä en saanut sitä aivan niin kuin osumaan ja siitä ideasta silleen kiinni. Ja jonain päivänä mä olin siellä teillä hankkijalla ostamassa jotakin aivan muuta ja sitten mä kysyin, että mikä toi värkki on ja sitten sä avasit sen, että miten se toimintaperiaate pelaa ja sitten mulla oli sellainen toinen ajatus, että onkohan toi taas niinku millä hinnalla tommosen saa, mutta sitten kun se hinta oli niinku erittäin sopiva, niin sitten eihän siinä ollut niinku kahta sanaa, että uskalsi kokeilla ja ostaa. Joo. No mites sitten vielä tähän annostelijaan liittyen, niin nyt kun siitä kokemusta on, niin tietysti tärkeimpänä ajatuksena tuolla annostelijalla on helpottaa sitä itse rehun korjuuta ja vähentää mahdollisimman paljon työtä, niin miten koit nyt laitteen, että helpottiko se työt? Helpotti tosi paljon, että tuo hapon kanssa pelaaminen on ylipäätänsä, että siinä pitää olla tosi varovainen ja katsoa suojaukset kuntoon ja sitten tietenkin nuo koneet aina vähän harmittaa, että ne ei pysyisi mahdollisimman hyvänä. Ja se tässä nyt sitten kun ajeltiin, niin olihan se jotenkin helppoa, että siinä aikana kun pystyt ja kärryjä ei näy, niin sä voit omatoimisesti siinä vaihdella ja sitten sä voit soitella tänne navetalle kuskeille, että aina kun pitää käydä sekoittamassa satsi, niin se tulee raktorin mukana siinä mukavasti. Että oli todella helppo ja yksinkertainen, että niin ei ollut kyllä vaikeuksia käyttää. Kyllä, kyllä. No, tämä ei ollut sunkaan nyt se ainut uudistus tälle kesälle, kun mennään tähän rehunsäilöntään. Eli sulle tuli nyt sitten tämän annostelijan mukana myös käyttöön Silapakin biologiset säilöntäaineet. Ja ensimmäinen kysymys niihin liittyen, että kun tuolla pienannostelijalla me mennään siis todella pieniin annostelumääriin, eli annostelumäärä on vain 10 millilitraa per rehutonni. Ja se silloin myöskin vaatii itse siltä säilöntäaineeltakin määrättyä teknistä toimivuutta, niin toimiko nimenomaan teknisellä puolella hyvin nuo säilöntäaineet on annostelijan kanssa? Kyllä, että ei se aiheuttanut minkään näköistä harjoittelua, että se tuntunut vähän kerralla niin kuin purkkihin ja se oli vähän odotukset siinä, että kun on uusi systeemi ja että mitä vaikeuksia tulee ja kun on vieraita semmoisia välineitä, niin niiden kanssa aina hetki aikaa menee, mutta toi meni kyllä aivan kerrasta purkkiin sitten. Kyllä, kyllä. No, nyt kun kakkossadolle tämä uusi systeemi tuli ja olosuhteethan oli todella vaihtelevat. Ja nytkin säkin teit sellaisen ratkaisun sitten, että sä otit kahta eri Silapak-tuotetta, eli 1188 sekä kompia. Millä perusteella sä teit
kun käytit molempia kakkossadolle, millä perustein sä teit sen tuotevaihdoksen aina, ja oliko se mielestäsi, kun vaihdot tuotteesta toiseen, niin oliko se helppoa? No joo, eli näin, kun on vasta alkaja näiden pienannostelujuttujen kanssa, niin ensinnäkin siinä tuli sellainen vesisade yöllä, niin otettiin varman päälle, tehtiin pienillä ja hapolla. Ja koitettiin nyt tänä vuonna mennä ohjeiden mukaan, ja siinä sitten se toinen päivä oli myös vähän vielä kosteaa, niin otettiin se 1188 käyttöön, ja sitten kun alkaisi rehu kuivamaan ja sitten päästiin sinne sitä omaa tavoitetta, että halusiko sitä kompia päästä käyttämään, ja että se ei siinä vaihtelus mitään niin kuin erikoista ollut, että tietenkin happoläjä tehtiin omaan paikkaan ja tuossa vaan jatkettiin siitä, mihinkä jäätiin. Kyllä, mutta se ei tee Silapak-tuotteiden vaihto keskenään. Oli, koit sen helpoksi, että sitten vaan olosuhteiden mukaan panit eri purkista tavaraa. Ja todella helppo, että hyvät ohjeet vaan, kun olet tuolla itse, niin kukaan ei mene sekaisin, niin se silppuri näytti kuivainetta koko ajan. Sitten kun se alkaisi näyttämään, sieltä oltiin yli 30, niin sitten sen tiesi taas vaihtaa. Joo, kyllä. Ja tämähän nyt niin kuin sullakaan, niin kuin siitä puhuttiin jo silloin aiemmin, että tämä pienannostelijan käyttöönotto, tämähän ei poissulje millään lailla sitä vanhaa sulta, että sitten tarvittaessa voi sillä märällä rehulla käyttää happoa sillä normihapottimella, että tämä ei poissulje sulta mitään, vaan avaa lisää mahdollisuuksia. Kyllä. No sitten viimeisenä kysymyksenä vielä kun summataan niin kuin tämä koko asia yhteen, miten sä koet niin kun tämän Apply Pro pienannostelijan ja silapakkien toimivuuden rehusäilynnässä ihan kaikilta kantilta? Että jos jotain hyviä tai huonoja asioita listaat näin kokonaisuutta silmällä pitäen, niin mitä ne vois olla? No nyt otettiin näytteet näistä, mitä tehtiin, ja ainakin lupaavalta ne näytti, että ei ollut näkyvissä pilaantumista ja rehu tuoksui hyvältä. Että mä uskon, että mä pystyn nyt paljon enemmän sanomaan sitten, kun on päästy oikeasti kunnolla syöttämään, mutta näillä perusteilla, niin jos ongelmia olisi, niin olisi tullut nyt jo ilmi. Kyllä, kyllä. Mutta että koet kumminkin niin kuin sen, että systeemi toimii ja helpottaa työtä, eikä tarvitse rehun laadusta tinkiä. No todellakin, että se on aina lähtökohta, että mitään ei tehdä sellaista, mikä heikentää se rehun laatua. Kyllä. Vaan kustannussäästöjä haetaan ja mietitään sitä kokonaisuutta, ja olisi voinut ehkä herätä vähän aiemminkin tähän. Kyllä, kyllä. Ei mitään, Antero. Oikein paljon kiitos arvokkaista kommenteista. Kiitos.